Seinäkolmannelle Euroshow. Tervetuloa uuden Euroshown pariin. Minun nimeni on Pauli Loukkula ja paneelissa tänään hyvää iltaa Samu Justeen. Terve, terve. Sekä iltaa myös Juho Leskinen. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Kimmo Kantola poissaolossa vedetään virallisemmalla tavalla uutisvuodon tyyliin homma läpi. Mutta tänään aiheena lyhyesti käydään Mestariliigan jatkoon pääsijöiden spekulointia läpi. 2 kierrosta siis alkusarjaa vielä jäljellä. Puntaroidaan sarjojen välisiä voimasuhteita, aina mielenkiintoinen keskustelu. Sen lisäksi Xabi Alonson potkut vai ei Real Madridissa, Mo Salahin potkut vai ei Liverpoolissa. Ja lopuksi Euroshow ei olisi tietenkään mitään ilman chorizo ja currywurst-kulmausta. Mutta aloitetaan Mestarien liigasta saman tien asiaan. 6 kierrosta pelattu nyt ja 2 siis vielä jäljellä alkusarjaa, jotka pelataan tuossa tammikuun lopulla. Mennään alkuun vaikka kierroksen otteluihin ja sitten sen jälkeen syvennytään esimerkiksi tuohon Real Madridin ja Mo Salahinkin tilanteeseen, mutta Sampe, minkä kierroksen ottelu sulle? Joo, mä oon tosiaan ollut tässä erilaisen jonkunlaisen taudin kiemuroissa. Vähän niin kuin 98 M-finaali ennen ei tiedetty mikä Ronaldoa vaivaa ja mä en tiedä mikä mua vaivaa. Tällä hetkellä sopiva vertaus mielestäni tässä kohtaa. Ja 98, hei, niin, tiedättekö muuten missä treenasi Ranska ennen 98 kisoja? Kauniaisissa. Oi hitto, sä tiesit. Mä käytiin tästä keskustelua viikolla yhden suomalaistutun kanssa, joka on Kauniaisista kotoisin, niin siellä treenasi. Mulla on siis kaveri, millä on lippalakki, mikä on koko kaikki muiden Ranskan pelaajien nimmarit, paitsi Zizou, mikä on vähän harmittaa sitä aina, mutta siis mulla jäi tiistai-ottelut, mä en pysynyt tolpillani niin näkemättä, mutta mä tartun tuossa niin kuin ehkä nyt isommin, mutta ehkä aiheena en niinkään tuohon otteluun, vaan tuohon Villarreal Kööpenhamina peliin ja ehkä siihen, että miten on mahdollista, että joukkue, mikä kulkee kuitenkin, La Liga nyt ainakin parempi sarja on kuin Tanskan sarja, jos sitä ei varmaan tarvitse käydä väittelyä ja niin kuin näin ja noin niin kuin yleisestikin on se sitten toiseksi tai kolmanneksi tai neljänneksi paras laadultaan noin niin kuin kokonaistasoltaan, mutta ja siellä sitten kuitenkin ihan mestaruustaistelussa tällä hetkellä mukana oleva joukkue, mikä pelaa niin kuin todella kurinalaista ja tämmöistä niin kuin johdonmukaisen olosta jalkapalloa joka kerta, kun La Liga-kierroksella esiintyvät. Ja sitten kun pelataan Mestarien liiga-otteluita, niin on se sitten Pafos tai Kööpenhamina kotona, niin ei tunnu millään tulevan niin kuin tulosta. Ja tämä on niin kuin tosi mun mielestä merkillinen. Onhan tällaisia nähty ennenkin sekä niin kuin toistepäin, että sitten kyntää sarjassa ja taas loistaa tämmöisessä cup-kilpailussa, mutta tämä on ehkä mun mielestä todella niin kuin jännä, että niin kuin näin huonosti. Että sen ymmärtää, että nyt Citylle häviät kotona ja näin, mutta että niin kuin ei pysty Pafosta eikä Kööpenhaminaa kumpaakaan voittaa, niin todella merkillinen. Ainoa piste on tullut Juventusta vastaan kotipelissä ihan alkukierroksilla ja merkillinen ilmiö. Veikkaan, että tuommoinenkin joukkue, siellähän nyt oli eilenkin paljon loukkaantumisia tai pelaajia sivussa, niin se on tuon tyyppisessä joukkueessa sitten ikään kuin ei pysty keskittymään kuin yhteen kilpailuun ja ihan henkisestikin veikkaan, että jotain tämmöistä se on, että ei vaan niin kuin lähde niin sanotusti. Niin on tuossa noin muitakin esimerkkejä, voidaan ottaa Napoli-käsittelyyn myöhemmin, niin Conten miehistö ei ole Euroopassa kyllä niin kuin pitkälle pötkinyt ja Villarrealistakin Thierry Barry iski ekan maalinsa nyt Evertonin paidassa, iso kaappaus Evertonit kesällä, että hänen kausi lähti viimein käyntiin, mutta joo, Villarreal täysin ulkona nyt viimeistään sitten, toi Kööpenhamina taisi olla
taisi olla se viimeinen sauma, että Villarrealissa pitänyt hoitaa. No entäs sitten Juho, sun viikon nosto? Mulla olisi ollut kyllä toi sama, toi Villarreal Kööpenhamina, ja pakko sanoa, että on kyllä ihmeellistä sen pelin perusteella, että mitenkä voi Villarreal olla La Ligassa noin korkealla. Ihan järkyttävää tekemistä mun mielestä tuon tason seuralta ja kotiottelussa, mutta Sampe nosti sen jo, niin mä kyllä nostan tuolta sitten, koska juuri Köpis voitti ja Napoli meni häviämään Benficalle ja on oikeasti pienessä vaarassa pudota. Ja siellä tosiaan ensi kierroksella sitten Napoli ja Köpis kohtaa, niin siellä on aika iso ottelu, koska mä sanoin, että ton ottelu häviäjä, niin on kyllä hyvin lähellä pudota. Niin se, että Mo on saanut nostettua Benfican sieltä ihan niin kuin kuilun partaalta vielä kanssa myöskin joukkueeksi, joka ehkä voi mennä jatkoon ja toisaalta Conte pudotettua Napolin niin kuin tonne ihan niin kuin karsijoiden joukkoon, niin se on ehkä mun nostona tässä kohtaa, että harmi kun Kimmo ei ole tästä nyt tänään linjoilla, sillä toi Eurokontte tuntuu kyllä olevan semmoinen jatkuva teema, että se on jännä, että mitenkä valmentaja, joka saa vuodesta toiseen, oli sitten joukkue mikä tahansa, niin jos pelataan pelkkää sarjaa, niin taistelemaan sarjan kuin sarjan mestaruudesta tai ainakin pärjäämään hyvin vähintäänkin, mutta sitten kun siihen laitetaan europelit kylkeen, niin tosi monesti on sekä sarjassa he niin kuin vaikeampaa, mutta sitten varsinkin ne europelit, niin tuntuu se yleisen tason verrattuna menevän niin tosi niin kuin alle taso. Eikö Conte ollut Interin kanssa yhdessä finaalissa? Olisiko ne hävinnyt Sevillalle vai kenelle ne hävisi Eurooppa-liigan finaalissa? Muistaakseni. Oliko se 2020? Oliko se vuosi? Joku mun mielestä finaali oli ja olisiko se ollut Sevilla sitten. Se oli se vielä aina kun naurettiin silleen, että Sevilla voittaa aina sen kilpailun ja se oli semmoinen aivan, siis niin surkea Sevilla vielä, mikä vei sen. Voi olla, että on eri vuosi nyt. 1920, tämä oli tämä koronavuosi. Joo. Niin, ja oliko Sevilla Joo, kyllä, Sevilla voitti 3-2. Joo, ihan käsittämätön. Siis ihan käsittämätön. Niiden joukkueiden tasoero oli siinä vuonna kyllä niin kuin aivan niin kuin infernaalinen. Joo, toi on... No on tuolla Sevillalla ollut siellä Jules Koundé muun muassa ollut siellä ja legendaarinen Ever Banega muun muassa pelaamassa. Kyllä. Ja Luke de Jong painanut pari kaappia ja Romelu Lukaku tehnyt oman maalin ja se on näköjään jäänyt sen finaalin voittomaaliksi. Unohdin ihan kyllä kokonaan tuon. Tämä oli hyvä nosto. Tosiaan toi Napolin 2 viimeistä peliä, he on nyt tuossa niinku pisteellä kiinni tässä 23. sijassa, että menossa sinne seuraavalle kierrokselle Mestariliigassa, mutta tosiaan Kööpenhaminaa vastaan ihan ratkaiseva ottelu. Sen ottelun voittaja tulee olemaan aika paljon lähempänä jatkopaikkaa. Että Napolin sit viimeinen ottelu on Chelsea vastaan kotona, että huomattavasti hankalampi kamppailu vielä, jos Conte on silloin ylipäätään peräsimessä, että tuohon nyt on se kuukausi aikaa, tammikuun lopulla sitten vasta ratkotaan noi viimeiset paikat. Ja Benfica on mun mielestä hyvä nosto myös, että kaksi voittoa nyt putkeen Jose Mourinholla tosiaan, että ainoa huono puoli siinä on, että Benfica ei ole vielä tuossa jatkopaikassa kiinni ja tarkistin, että viimeiset ottelut heillä on Juventusta ja Real Madridia vastaan, että voi olla, että jää vähän torsoksi kuitenkin toi heidän kirinsä. Mutta mennäänkö tuohon niin top 8 kiinni ja sitten niin keskustelu mielenkiintoinen mun mielestä tässä niin voimasuhteiden välillä maakohtaisesti. Mä tarkkailin tuossa vähän markkina-arvoja ynnä muita, mutta luettelen nopeita top 8 tällä hetkellä, jotka on siis menossa suoraan sinne toiselle kierrokselle. Arsenal, Bayern München, PSG, Man City, Atalanta 5, Inter, Real Madrid ja Atletico Madrid 8. sijassa tällä hetkellä kiinni. Toki nuo pisteerot on ihan olemattoman pieni, että siinä on Atletico Madridin kanssa tasois muutama joukkue ja heti perässä, mutta aika tasaisesti jakautunut voisi sanoa, että Bayern München Saksasta se ikisuosikki aina menossa jatkoon ja Espanjastakin kaksi seuraa, että sitten Barcelona on 15. tällä hetkellä, toki myös jatkopaikossakin. Onko Sampe odotusten mukaan mennyt Espanjan päässä tähän mennessä?
Villarealin lukuun ottamatta. No joo, jollain tapaa. Ehkä mä olisin, tai niin kuin sanoin viimeksikin pari viikkoa sitten, että kyllä mä odotin, että Barcelona, mulla on tunne, että niillä on aika helpot noin 2 viikkoa peliä tai helpot, mutta voisi kuvitella, että 6 pistettä. Et uskon, että Barcelona tuosta menee vielä tuonne 8 sakkiin ja Atletico Madrid sitten on vähän rajoilla, että se on aika mysteerinen jengi myös, että ei oikein aina tiedä, että mitä saa, että ja sitten taas Real Madrid on sitten myös vähän oman lukunsa, heilläkin on toki niin kuin 2, heillä on Monaco kotona ja olisiko ollut sitten se Benfica vieraissa, niin periaatteessa sitten voitto ja tasuri pitäisi riittää jatkopaikkaan tai suoraan sellaiseen, että pääsee sinne 16 joukkoon, mutta ehkä toi on aika odotettu. Vähän Athletic Bilbao myös ennen kautta, niin povasin, että meillä voisi ehkä olla mun mielestä 3 pistettä enemmän tossa, että se olisi ehkä luontevaa, mutta kyllä toi aika niin kuin, ei tossa mitään ihmeempää ole. Mun mielestä silleen, että aika odotettu. Entäs Saksa sitten, Juha, Dortmund 10. 11 pisteessä ja Bayern München lennohan on estänyt vaan Arsenal, joka on kilpailussa päästänyt 1 maalin tähän mennessä, se oli Bayern Müncheniä vastaan. No Bayernilla on mennyt just niin kuin odotettiin ja mun mielestä Dortmundillakin, että sitten noin 2 muuta, että Leverkusen pienoinen pettymys, mutta tällä hetkellä kuitenkin vielä ihan jatkopaikassa suht hyvin kiinni, siellä 9 pisteessä 20. Mutta kyllä tämä Eintracht Frankfurtin meno on ollut todella suuri pettymys. Toki Frankfurtin otteluohjelma on ollut hyvin haastava, siellä ei ollut juurikaan helppoja otteluita, mutta onhan ollut noin osat esityksistä niin kuin ihan ala-arvoisia. Et Atalantalta 0-3 turpaa ja Liverpoolia vastaan ihan vastaan tuli ja 5-1 turpaa ja Atletico Madridilta 5-1 turpaa, niin antoi Eintracht Frankfurtilla niin kuin aivan surkeita ollut toi tekeminen. 16 päästettyä maalia, ainoastaan Ajax on päästänyt enemmän kaikista mestariliigan joukkueista. Toki sillä on muutama joukkue päästänyt yhtä paljon kuin Frankfurt, mutta kyllä toi Frankfurtin meno on ollut semmoinen suuri pettymys Saksan näkökulmasta. Ja jos noita maitten välisiä voimasuhteita vähän katsoa, niin mun mielestä myöskin niin kuin sekä Saksa että Espanja pieniä pettymyksiä niin kuin tällä kaudella. Mutta sitten niin kuin Englannin menohan kyllä mun mielestä on ollut tosi vahvaa, että siellä on 13 parhaan joukossa kaikki 5 englantilaista seuraa kuitenkin, mitä tuosta nyt nopeasti katoin. Hetkinen, niitä on tosiaan 6 tänä vuonna tuolla 13 joukossa kaikki 6, joo. Jep, ja sitten siinä kuitenkin niin kuin niistä 6, jotka on mukana, niin Arsenal on toki ollut hyvä siellä Valioliigassa, mutta kun katsoo nyt vaikka Liverpoolia ja Newcastlein tätä kautta, niin ei se ole kovin hyvin kotaisessa sarjassa mennyt, ja siitä huolimatta niin kuin aika turvallisesti molemmat menossa tuossa jatkoon, niin tuossa niin kuin Englannin niin kuin etumatka rahan suhteen niin alkaa näkymään koko ajan enemmän ja enemmän tuolla kentällä. Tarkistin Transfermarktista, niin kun näitä arvo ja pelaajien arvoisissa seuroissa, niin englantilaisseuroissa siis 5 on tällä hetkellä top 10, että Real Madrid on arvokkain seura, sitten heti perässä Arsenal, Man City, Chelsea, Liverpool ja Tottenham, Newcastle myös itse asiassa mahtuu tuohon mukaan, että kyllähän se kertoo niin kuin ylivoimaa ja voin sanoa täällä Englannissa asuvana, että kyllähän tietenkin täällä tuo Valioliigan arvostus ja semmoinen niin oman napan tuijottaminen on aika iso ilmiö, ja esimerkiksi Manchesterissa, niin kyllä mä tiedän paljon Manchester Unitedin kannattajia, jotka ei ole sit niin kuin peliikään kattonut tällä kaudella mitä Euroopan kilpoja, koska heidän joukkueensa ei ole mukana, ja silleen, että se on aika vähän ollut puhetta tuosta kilpailusta, mutta sitten toisaalta niin kuin Newcastle ja Tottenhamille ehkä vaikka vähän pienemmät seurat tuosta näiden niin kuin jättien takana, niin onhan se heille ollut iso menestys, ja se ehkä niin kuin vähän vääristä, että Newcastlekin tosiaan on 10. arvokkaan porukka, niin ihan niin kuin onneksi sen perusteella nyt näitä paikkoja ei ratkaista, mutta kyllähän se antaa osviittaa, ja sillä
oletusarvo pitäisikin olla, että Newcastle olisi siellä kamppailemassa juuri näistä paikoista, missä he onkin, että Leverkusen meinasi hakea täydet pisteet viikolla sitten loppuhetken tasoitus, mutta se ehkä heidän kannattajillaan niin taisi tulla sellainen vääristymä, että Newcastle mukamassa olisi vielä semmoinen pienehkö keskisuuri seura, että kyllähän todellisuudessa niin noita hankintoja, mitä ne on tehnyt Voltemade esimerkiksi suurimpana, niin kyllä heidän pitäisikin pystyä kilpailemaan paikoista ihan sinne 8 joukkoon mun mielestä. Kyllä, samaa mieltä. Joo, niin, jatkamaan, sori. Ei, voit jatkaa Sampe siitä, mutta ehkä niinku huolestuttava tuossa oli vielä, kun mä katsoin, jos me ollaan puhuttu niinku Superliigasta, että se tulisi olemaan ongelma, niin kyllähän Valioliiga tietyllä tapaa se raha on siirtynyt niin paljon sinne, että siinä on muodostumassa tänne Englantiin niin omanlaisen Superliiga, että sitten kun katsoo Eurooppa-liigaa, niin ihan ylivoimaisesti Nottingham Forest ja Aston Villa on siellä ne niin markkina-arvotaan suurimmat seurat. Ja sitten vielä konferenssiliigassahan on vain yksi englantilaisseura, Crystal Palace, mutta heidän niin markkina-arvo on lähes tuplat seuraavaan porukkaan. Et siitä voi pitää oman keskustelun, että pitäisikö niitä olla siellä mukana, mutta niin kuin isojen maiden seuraa konferenssiliigassa, mutta kyllä se osaltaan herättää ainakin mulle semmoista huolestusta siitä, että kuinka paljon, tämä niin kuin alleviivaa sitä, että kuinka paljon se raha on painottunut Englantiin ja Valioliigaa tällä hetkellä. Joo, kyllä, ja samaa mieltä, ja ehkä se laajuus just siinä laadussa on ehkä tällä hetkellä se huomioarvoisin mun mielestä juttu. Se, mikä mua ehkä 2 pointtia, ehkä toinen, mitä mua on aina hämännyt, on se, että tästä aiheesta jotenkin puhutaan mun mielestä, niin kuin mekin puhutaan tästä, ja mä en tiedä, miksi tästä niin kuin puhutaan. Niin kuin, ketä tämä niin kuin, ikään kuin olisi jotain faneja, mitkä on jonkun niin kuin sarjan faneja, mitkä on niin kuin jotenkin ihan fiiliksistä. Et mä en niin kuin oikein ikinä ymmärtänyt, että kenelle tämä aihe on, niin kuin, että tavallaan sä kannatat jotain seuraa tai jotain, niin mitä väliä sillä sulla on jotenkin, että pärjääkö, jos sä oot Tottenham-fani, niin kiinnostaako sua, että pärjääkö Newcastle tuossa mestarien liigassa, että tuokse sulla jotain lisäarvoa siihen, en tiedä, tai mä ainakin jotenkin vähän aina karttanut, että mä niinku tavallaan, että ikään kuin se olisi ainoa mittari seurata jotain jalkapalloseuraa tai vaikka niinku sarjaa, niin ainoa mittari on se, että kuinka monta sen sarjan joukkuetta pelaa sitten jossain, on mestarien liigassa jatkossa jossain. Kai se jollekin on joku tärkeä arvo, mutta sitten ehkä toinen pointti, että mun mielestä toi laajuus on just, että on ihan selkeä merkki, ja se on nyt tietysti ihan itsestään selvääkin, että näin sen pitää mennä, mutta sitten jos katsoo tavallaan sitä ihan kärkeä tässä kilpailussa mestarien liigassa, niin mä en ehkä siitä olisi niin huolissaan, että me nähtäisiin vaikka edes seuraavan 10 vuoden aikana niin, että se on aina Valioliigan voittaja. Et jos nyt katsoo vaikka, tämä on aika pitkään ollut tämä kehityskulku jo vastaavanlainen, jos katsoo niin kuin vaikka viimeiset 2 vuotta, niin siellä ei ollut Valioliigan joukkuetta finaalissa, ja viime vuonna oli 1 välierissä, ja sitä edellisenä vuonna tai silloin oli niinku toi, oliko silloin yhtään Valioliigan joukkoa, 4 joo. Ei ollut 4 joukossa. Mä en muista, missä vuodessa me tällä hetkellä, silloin. Mutta joo, City mestaruus. Eli viime vuonna oli Arsenal, eikö se ollut Arsenal oli oliko se välierissä viime vuonna? Joo, mikä muu se PSG pudotti ensin Liverpoolin ja sitten pudotti Arsenalin sitten seuraavaan kierroksella. Näin. Kyllä, ja sitten oli PSG Inter, ja edellisenä vuonna oli Real Madrid Dortmund ja Barcelona PSG. Eikö Barcelona Dortmund ja, miten se nyt meni se? No anyway. 24 oli Real Dortmund ja 23 City vei. Niin, mutta ketä oli 4 joukossa siinä, mikä se välieräparit oli. Mutta sitten pointti on niinku se, että sitä edellisenä vuonna siellä oli niin kuin City voitti Inter ja näin, ja sitten oli Liverpool finaalissa ja näin. Et se on se laajuus, että sieltä voi moni joukkue on ollut finaaleissa ja Chelsea on voittanut kilpailuja vähän tai 5 vuotta sitten, vai mitä siitä on. Mutta siis, että
mä en usko, että tuo kehityskulku menee kuitenkaan siihen, että me nähdään pelkkiä valioliigajoukkoja tuolla niin kuin ihan niin kuin kärjessä, koska jalkapallo on niin laaja laji ja ne on niin valtavia nuo seurat sitten, jos mennään vaikka Espanjaan noihin 2 jättiin, ja niihin on aina niin kuin vetoa. Atletico Madridin uuden omistajapohjan kautta saa nähdä, mitä se tuo tullessaan. Ja sitten Bayern München on aina Bayern München, että se tulee aina niin kuin olemaan iso. Ja sitten Italiasta, niin sieltäkin on nähty niin kuin finalisteja, jos ottaa 10 vuoden aikajänteellä, niin Juventus 2 kertaa ja Inter ja muuta, mä oon silleen samaa mieltä, Pauli, että mä oon silleen kanssa huolissaan ehkä siitä, että mitä tapahtuu niille, sanotaan 16 joukkueelle niissä sarjoissa, mitkä ei ole näitä jättejä. Mutta sitten kun mennään tämän kilpailuun ihan tuonne huippu, niin mä en usko, että kyllä ne tulee aina olemaan yhtä isoja siellä ja tullaan näkemään edelleen. Et ei tule käymään niin, että espanjalainen tai saksalainen tai italialainen ei tule voittaa 10 vuoteen tai ranskalainen ei tule voittaa 10 vuoteen niin kuin mestarien liigaa, että näin tämä ei tule menee kyllä. Kyllä, ja mä ehkä tuohon vielä lisäisin sen, että yksi syy, mikä tekisi minusta onkin niin on se, että jalkapallo on niin todella laaja laji, on niin paljon laadukkaita pelaajia, niin paljon laadukkaita valmentajia, että ne ei vaan ne kaikki hyvät yksilöt millään keskity pelkästään sinne, missä se suurin rahamäärä on, eli se Valioliigaan, vaan sinne joka tapauksessa aina jää sitten muihinkin sarjoihin sitten niitä tosi taitavia pelaajia, tosi taitavia valmentajia, tulee uusia pelillisiä innovaatioita. Ja kyllä me nähdään nytkin silleen, että onhan myöskin tosi paljon hyvää futisosaamista yhäkin esimerkiksi Euroopan ulkopuolella, vaikka niin kuin Latinalaisessa Amerikassa ja näin edelleen. Et se mun mielestä vähän sen suojelee jalkapalloa siinäkin mielessä, että se rahan keskittyminen ei automaattisesti tarkoita sitä, että menestys keskittyy myöskin sinne rahan ympärille, ainakaan ihan automaattisesti. Kyllä, ja mä en mitenkään, vaan edelleen painotan, että mä en itsekään nyt yritä kumota tätä, että se on ihan selvää, että tuo rahamäärä, mitä Valioliigaan on investoitu ja se laajuus, että se on selkeästi mun mielestä tällä hetkellä laadukkain sarja, jos ottaa kokonaisuutena. Siitä ei ole niin mun mielestä mitään keskustelua, mutta ehkä tuota mun äskeistä pointtia alleviivaten, ne on aina vähän vaarallisia mennä historiaan, mutta jos otetaan toi 10 vuoden aikajänne, eli 2015-2025, sovitaan nyt vaikka semmoinen aikajänne, niin mestarien liigan on voittanut 6 kertaa espanjalainen, 3 kertaa englantilainen, kerran saksalainen ja kerran ranskalainen. Ja sitten taas jos mennään tuonne vaikka Eurooppa-liigan puolelle, niin sama lukema, itse asiassa melkein niin kuin Italia vaihtuu Italiaksi toi Ranska siinä, ja sitten jos katsoo yhdistettyä näitä 2 kilpailun, niin Espanja on voittanut 12 mestaruutta ja Englanti 6. Et silleen toi ei niinku, ihan aina niinku puhutaan, että Valioliiga on aivan ylivoimainen ja jne näin, mutta sitten kun me katsotaan noita tilastoja, niin se ei niinku, toi tilasto ei peilaa siihen, että ne kärkiseurat olisi aina jotenkin ylivoimaisia. Mutta sen mä sanoin, että City olisi voittanut 3 Champions Leaguea ilman Real Madridia. Se on niinku, näin se on. Ja Eurooppa-liigankin olisi voittanut Manchester United ja joku muukin englantilainen ilman Unai Emerytä voisi se sanoa myös. Ja Englannissahan tähän vasta-argumentti on just tähän keskusteluun, että on käyty aika paljon Englannissa, että minkä takia ne ei voita sit näitä kilpailuista, että ei mene niinku ihan päätyyn asti, niin yleisin argumenttihan on se, että koska se sarja on niin laadukas, niin se vie, eikä talvitaukoa, niin se vie esimerkiksi niistä jatkopeleistä, ne pelaajat on aika puhki, ne joutuu kilpailemaan niin viikosta toiseen niin kovalla tasolla, että sitten se vie sen ehkä viimeisen terävyyden kevään sit isoista mestariliigaotteluista. Se on niin kuin Englannissa monesti vasta-argumentti, mutta on niin kuin yleisesti kyllä samaa mieltä, että isoja jengejä niin riittää Euroopassa. Joo, ymmärrän tuon vasta-argumentin, mutta sitten samaan aikaan niillä on aika paljon enemmän rahaa, että ne pystyy rakentamaan. Citylläkin on ollut monena vuotena yli joka pelipaikalle 3 pelaajaa ja muuta, että en mä tiedä. Se on vähän niin kuin sitten aina, miten sitä asiaa, että mun mielestä ehkä vähän semmoinen selityksen, kun on tossa jutussa sitten, että kyllä. Mutta
Ja mun mielestä tuossa ehkä vähän aliarvioidaan myöskin varsinkin La Ligassa ja Serie A:ssa käytyjen mestaruustaistoja sekä sitten niitä seuraa varsinkin La Ligassa ja Serie A:ssa, että ehkä toi pätee jollain tavalla näinä vuosina, vaikka niin kuin Bundesligaan nyt kun Bayernilla ei ole kovaa kilpailua tai Ranskaan, kun PSG:llä ei ole sellaista kunnon haastajaa, mutta kyllähän sekä niin kuin Real että Barca, niin harvassa on ne vuodet, kun heillä ei olisi sitten niin kuin kovaa mestaruustaistoa siellä kuitenkin kotimaassa, ja sama juttu mun mielestä pätee Serie A-seuroihin, että on siinä mielessä mun mielestä myöskin niin kuin vähän silleen, aika silleen niin kuin Englantiin keskittynyt näkökulma, jossa ei ehkä ihan nähdä, että kuinka laadukkaita joukkueita siellä esimerkiksi niin kuin sitten La Ligassa nämä Sevillat ja Villarealit ja sitten Serie A:ssa sitten niin kuin nyt vaikka nämä Comot ja Laziot on vaikka ollut. Tämä on hyvä, että tämä on juuri niin kuin englantilaisessa keskustelussa toi jätetään pois aika kokonaan toi argumentti. Ja ehkä toki se, että just se pohja on niin kuin vielä ihan viime vuosina niin noussut, että nämä Crystal Palace, joka on nyt esimerkiksi konferenssiliigassa, kyntää kylläkin tällä hetkellä, saa nähdä miten käy ratkaisuottelu sen Kupsia vastaan, mutta just niin kuin markkina-arvollisesti niin pitäisi olla ehdottomasti sen kilpailun suurimpia, ja sitten Eurooppa-liigassa esimerkiksi Nottingham Forest, joka on niin kuin Valioliigan aika häntä porukoita tällä kaudella, niin pitäisi olla sen kilpailun yksiä suosikkeja, mutta liikutaan eteenpäin, hei tuosta markkina-arvo on kuitenkin silleen tylsiä, että niillä ei niin kuin jalkapallo-otteluita onneksi ratkota, eikä tule ikinä ratkomaan, niin kyllä tässä yksi kuumimpia keskusteluja on ollut Xabi Alonson ympärillä Real Madridissa. Pep Guardiola antoi hänelle vinkin ennen peliä, että käyttää omaa penistään pissaamiseen, että Guardiola sanoi, että ilmeisesti sitä, että ei kannata alkaa matkimaan, niin ottaa muilta malleja, että Alonso osaa itse päästä tuosta tilanteesta ulos, mutta 2 voittoa viimeisestä 8 pelistä, ja eikä tullut remontada Man Cityä vastaan. Real Madrid sen hävisi 2-1 kotikentällään, niin Sampe, miten se näki sitten niin Alonson lähitulevaisuuden tällä hetkellä? No mä ensin aloitan ihan lähitulevaisuudesta, niin kuin mä laitoin teille tuossa tänään viestiä jo, jos siitä vai onko eilen, että olisi kyllä niin kuin järjetön, mun mielestä ylipäätään aina kun annetaan jotain ultimaattumeja, mä en tiedä miten totta se oli, mutta se, että joukkue, jossa niin kuin 4 tai 5 avauksen pelaajaa on loukkaantunut, ja sitten sulla on vielä ehkä niin kuin maailman paras jalkapalloilija tällä hetkellä Kylian Mbappé, kuka ei myös sekään pelaa. Sitten se joudut lähteä sellaisella repaleisella jengillä pelaa Man Cityä, ja sitten sanotaan, että jos ei tästä tule voitto, niin sitten se on siinä. Että se on niinku, ihan niinku järjetön tavallaan logiikka, että jos sä oot sitä mieltä, että valmentaja jatka, niin lopeta se sitten vaan ennen sitä matsia vaikka, että eihän tuossa ole mitään järkeä. Mutta mä en tiedä, kuinka paljon tuossa on lehdistön tuollaista luomaa juttuja ja kuinka paljon, niinku, että mutta se tilanne on oikeastaan se, että Realhan aloitti kauden tuloksellisesti niin kuin todella hyvin. Siellä oli yksi semmoinen kumpu tässä, eli Atletico Madrid voitti 5-2 ton derbyn, mutta varsinkin siinä sanotaan El Clasico ja sitä jälkeinen Valencia-peli, niin Real pelasi oikeasti aika hyvää futista, missä niin kuin prässättiin korkealta ja jotenkin näki, että nyt on niin kuin tavallaan Alonson ne kaikki, mitä hän haluaa tuoda, ne ainakin jollain tasolla jo implementoitu siihen juttuun. Ja sitten oikeastaan iso muutos tapahtui, se oli oikeastaan se El Clasico, kun Vinicius otettiin vaihtoon, ja en tiedä, oletteko nähnyt tämän episodin, mitä siinä tapahtui, mutta se oli 70 minuutilla, ja tämä oli tavallaan tilanne, mistä on paljon ollut puhetta, että kun seura eikä Alonso, tai seura oli sanonut, että tästä ei rangaista pelaajaa millään tavalla tai muuta, niin sitten Alonso joutui ihan nöyrästi sitten nöyrtymään tähän juttuun ja ottaa vastaan tämmöistä aivan hirveätä niin kuin käytöstä omalta pelaajaltaan. Ja mun mielestä tämä oli niin kuin hetki, milloin se auktoriteetti syötiin täysin. Eli pelaajat sai tavallaan ymmärryksen, että okei, että se on ihan sama mitä mä teen, niin tuolla ei ole enää mitään auktoriteettia niin kuin täällä. Ja sitten tuli ilmi näitä juttuja, että oli tiettyjä pelaajia, mitkä ikään kuin kapinoi. Ja en tiedä,
kun näistä ei tiedä, tämä on vähän tämmöistä sumusta, että mitkä on totta ja mitkä ei, mutta että oli esimerkiksi ei haluttu kuunnella, kun oltiin videopalavereja, oli niin paljon ja oli kaikkea semmoista, mitä Ancelotti aikana ei varmaan ollut ja että oli enemmän semmoista feel good meininkiä ja niin kuin näin. Ja nyt sitten tavallaan toihan on ihan naurettavaa, siis suorastaan niin kuin osalta pelaajia ja Vinicius vissiin siinä on se yksi pahimpia ollut ymmärrettävästi ja mikä on vielä hämmentävää, että Vinicius on itse ollut vuoden ajan aivan niin kuin surkea, siis suorastaan varsinkin niin kuin omaan tasoon nähden ja sitten tavallaan käyttäytyy kuin Cristiano Ronaldo ikään kuin Real Madrid aikoinaan. Että hänelle suotiinkin tällaista, koska maaleja tuli sitten niin kuin 50 kaudessa pelkästään La Liga-peleissä, että sitten niin kuin voidaankin vähän antaa erityisvapauksia, mutta tämä on niin kuin tavallaan tämä, mistä tämä kaikki spekulaatio lähti. Ja sen jälkeen, kun tämä auktoriteetti hävisi, niin hävisi myös kaikki pelitavat, mitä oltiin ajettu sisään. Eli joukkue rupesi olemaan ihan semmoinen flekmaattinen, käveli, sooloili. Siellä oli pelaajat pelas vähän niin kuin, olisiko ollut kahta joukkuetta niin kuin kentällä. Osa noudatti jotain ja osa ei ja näin. Ja sitten tulokset sitä muuten niin kuin heikkenen, ruvettiin puhua, että pukukoppi on menetetty ja koko ajan tuli lisää näitä uutisia. Ja sitten siellä oli muutama ottelu, mitkä näytti ihan hyvältä. Oli Athletic Bilbao tuossa niin kuin, viime viikon, olisiko ollut keskiviikkona, oli itse asiassa aika hyvä peli Realilta, toki Athletic oli aika surkeisiin, mutta joka tapauksessa ja Mbappe on oikeastaan pitänyt joukkuetta pystyssä, että 25 maalia tällä kaudella, käsittämätön niin kuin saldo ja aivan pitelemätön, että seuraava on Vinicius 5 maalilla, että toihan ei ole kestävää. Ja nyt sitten, jos mennään vielä siihen tilanteeseen tarkemmin, niin nyt eilen sitten taas joukkojen pelaajat tuli ulos, että joo, että me ollaan kaikki hänen puolellaan ja jne. En tiedä, mistä tämä muutos on sitten niinku tullut, mutta jos eilen katsoi sitä peliä, niin niinku esimerkiksi jonkun Viniciuksen tekeminen, siis ihan siis suorastaan luokatonta. Siis niinku, että jos sä, että siis niinku, tavallaan, että jos sä noin huonosti pelaat, niin sä et voi olla se tyyppi, mikä aiheuttaa valmentajalle niin kuin potkut. Ja nyt ilmeisesti siellä on sitten ollut tällaista spekulaatioon paljon, että mitä vaihtoehtoja tuossa niin on. Että jos Alonso potkitaan, niin kuka on maailmassa se valmentaja, kuka haluaa tulla tohon, että hänelle ei ole huippuvalmentaja, että hänelle ei ole auktoriteettia, että hän ei voi niin kuin vaatia asioita. Eihän semmoista valmentajaa niin kuin ole. Ja nyt sitten tuossa eilen vaan luin, että ilmeisesti nyt sitten pelaajat, heille on niin kuin annettu ymmärtää, että nyt tämä pitää niin kuin, tämä homma muuttuu ja te olette niin kuin vastuussa tästä ja näin. Että tosi mystinen tilanne. Mun veikkaus on se, että Supercuppiin asti on aikaa, ellei nyt sitten tule jotain 4 tappioa vielä ne jouluu tästä kaikista peleistä kotona ja niin kuin näin. Ja sitten katsotaan mitä tapahtuu. Mä vielä palaan, mulla on pitkä tämä monologi, mutta mä vielä sanon tuohon sellaisen, että jos Jose Mourinho silloin kun hän oli Real Madrid-valmentaja, olisi nähnyt sen, miten Vinicius tuli vaihtoon ja miten se käyttäytyi siitä, niin se ei olisi pelannut puoleen vuoteen. Se olisi niin kuin ollut se juttu. Ja niinhän Mourinho tekikin, se laittoi esimerkiksi Casillas joutui penkille, koska se oli jotain tällaisia juttuja. Mun mielestä nämä vaatii nämä tilanteet tällaisia toimenpiteitä, jos sä haluat ajaa sen asian. Tämä on vähän myös Xavi Alonso oma vika, tämä juttu. Että olisi pitänyt vaan ottaa todella tiukka ote, niin kuin Slot teki Liverpoolissa esimerkiksi. Niin, kuin vaikea sitten se välikommenttina. Sano vaan, mä mietin vaan Juho, anna sulle jatkona, että kuin vaikea se auktoriteetti on saada takaisin sitten, että jos se on niin kuin menetetty mukamassa aika nuori valmentaja joka tapauksessa kyseessä, niin aika hankala tilanne Alonsolle. Siis se on todella hankalaa ja niin kuin, että mä oon, siis tämä niin kuin ehkä, toihan niin kuin mun mielestä vaan jotenkin kuvastaa tätä ehkä nykypelaajien tällaista. En mä tiedä, onko tämä tämmöistä vanhan ukon selitystä, mutta jotenkin musta noi pelaajat on vaan tollaisia ihme primadonnia nykyään. Ne ei ole niinku joukkuepelaajia, vaan on tollaisia brändejä, mitkä on tuo kentällä jollain tapaa. Ja sitten on muutamia valmentajia, niin kuin Guardiola, mikä aika armottaa laittanut jengi kilometritehtaalle, niin kuin Man Citystäkin, jos homma ei toimi. Eli vaikka nyt
no siellä on montakin esimerkkiä siis semmoisia, että sitten vaan niinku lähtökesällä, jos se ei maistu, tai tammikuussa. Menisin huudaa tuonne väliin, että eikö tuolla Vinin kohdalla ole myöskin se sopimustilanne, että siellä on kohta sopimus päättymässä ja siellä on koviakin neuvotteluja käyty ja mietin kanssa tässä, että ainakin oma ymmärrykseni on, että Florentino Perez ajattelee, että Real Madrid on maailman suuria, maailman hienoja seuroja, jossa kaikki haluaa ehdottomasti pelata ja se olisi niin kuin Realille ja varsinkin Perezille arvovalta tappio, jos Vini sieltä niin kuin lähtisi jonnekin muualle, että voiko tämä johtua myöskin sitten tällaisesta asiasta, että esimerkiksi sitten Vinille on annettu vähän siimaa tällaisessa tilanteessa? Mä en jaksa uskoa tuohon varsinkaan nyt viimeisen vuoden aikana katsoa, miten surkeasti oman, siis jos miettii niitä taaksepäin, miten hyvä pelaaja hän oli. Jos miettii Florentino Perezia, niin hän on myynyt Cristiano Ronaldon pois, ja hän on myynyt Sergio Ramoksen, ehkä niin kuin isoimman seurapelaajan niin kuin, ikinä. Niin sekin vaan, että oli tai tämmöinen neuvotteluhomma meni aika määrä umpeen, niin ei muuta kuin pois vaan täältä. Mä en usko tohon yhtään, että tässä olisi kyse siitä. Plus, että Vinicius vaatii isompaa palkkaa tai siis saman luokkasta palkkaa kuin Cristiano Ronaldolla aikanaan. Ja se on niin kuin jotenkin pöyristyttävää. Siis niin kuin, vaikka onkin niin kuin hyvä jalkapalloilija, niin puhutaan kuitenkin seurahistorian niin kuin parhaasta ja niin kuin ehkä maailmanputis niin kuin historiankin yhdestä parhaasta jalkapalloilijasta, niin on tavallaan jotenkin tuntuu, mä en tiedä missä maailmassa nämä agentit ja muut niin kuin elää, mutta sopimushan loppuu 2027, että jos tämä homma niin kuin jatkuu tällaisena, niin en yhtään ihmettelisi, jos Vinicius myydään ensi kesänä sitten jonnekin. Noiden kisojen jälkeen on hyvä lähteä Saudi-Arabiaan sitten. Seinä kolmannelle on laadukkaiden jalkapallopodcastien perhe. Meidän säännöllisiin podeihin kuuluvat italialaiseen jalkapalloon keskittyvä Italo-podcast, Sumusaarille sukeltava Brittifutis-podcast, Euroopan metropoleihin ja ytimiin tunkeutuva Euroshow sekä huuhkajien lentoa seuraava Maajoukkue-podcast. Toinen viikon iso keskustelu tietenkin ollut Liverpoolin Mohamed Salan ympärille. Ehkä kun tämä jakso tulee ulos, niin Arne Slot on pitänyt perjantaina sitten varmaan lehdistötilaisuudessa. Monet sitä on kuullut ja tietää ehkä enemmän niin kuin Salahin tulevaisuudesta, mutta ihan mielenkiintoinen keskustelu. Liverpoolhan onnistui voittamaan Interin loppuhetken aika kevyt pilkku oli, jonka sai siinä lopussa, mutta Arne Slotille hyvin tärkeä voitto. Hän sai sitä auktoriteettia nyt ainakin takaisin, vieraspäätös ja San Siron ylähyllyllä, niin laulo hänen nimensä ja tuntuu olevan niin kuin tällä hetkellä voittaja tuossa väännössä Salahin ja Arne Slotin kanssa ja Liverpool nyt pelaa siis lauantaina Brightonin vastaan Valioliigassa ja sen jälkeen Salahin on määrä lähteä Afrikan mestaruuskilpailuihin sitten ja palaako enää koskaan Liverpooliin, mutta heitä vähän lonkaalta, mutta onko teille tullut mieleen tämmöisiä niin kuin vastaavia keissejä, just jossa pelaaja on yhtä herkästi tai helposti niin kuin noussut päävalmentajaa vastaan. Et Salahan penkitettiin taustaksi niin käytännössä 2 tai 3 ottelusta putkeen ja yhdestä niistä pelasi puolikkaan pelin aika huonon alkukauden jälkeen ja sen jälkeen hän sitten tuli ulos sanoi, että hänet on heitetty bussin alle ja välit Arne Slotin kanssa poikki, mutta onko niinku vastaavanlaisia ulostuloja tuu mieleen? No itsellä muistuu, mä en muista sitä ulostuloa, mutta muistuu vähän toi ihan ruusuisesti mun mielestä alkanut Guardiola ja Zlatanin liitto Barcelonassa ainakin aikanaan, että siinä tuntuu olevan monenlaista niin kuin tämän tyyppistä ja sitten kirjassa Zlatan sitten päätti kertoa sitten vielä oman versionsa tapahtumista, mutta ja eikö ollut Joao Cancelo ja Guardiola myös, heillä oli, en tiedä miten julkiseksi se meni ja niin kuin näin, mutta jonkinlaista tämmöistä muistelisin olleen ja sitten mun mielestä nyt heitän heti tohon, niin toi Viniciuksen keissistä se, että hän pyysi anteeksi silloin tätä El Clasico-tapahtumaa, mutta hän ehti anteeksi pyynnöksi Xavi Alonso pois ihan tarkoituksella. Joo. Mun mielestä se on niinku
todella ruma toiminta, siis todella rumaa niin kuin toimintaa ja näin, mutta en mä ehkä ihan noin, ei muistu tommosta, että oli jotenkin todella, se haastattelu oli outo, sitä oli outo katsoa, että se tuntui, että se olisi ollut semmoinen AI:n tekemä, mitä näkee aina nykyään välillä semmoisia pilahaastatteluja, että se tuli niin suoraan jotenkin todella kuodattamatonta tuollaista kamaa. Ja sitä just kun ei Salahin haastatteluja ei näe tosiaan Brittifoodis podcastissakin kiinni, niin hän ei anna englanniksi oikeastaan haastatteluja. Taisi olla 4. hänen koko Liverpool-urallaan, minkä antoi niin kuin, julkisesti Mixed medialle, niin se on yleensä liittyy johonkin sopimusneuvotteluihin. Mutta sama esimerkkihän tämä on niin kuin pelaajavallasta kanssa, että Salah näyttää sitä ja mielenkiintoinen niin keskustelu joka tapauksessa. Ton tason tähdet on sitten taas vähän niin kuin omalla luvullaan sit mun mielestä, kun Ronaldo, Messi, Mbappé on näyttänyt sitä PSG:ssä ja sitten Salah, että käyttää heidän niin kuin oikeuksia aika vapaasti kyllä. Kyllä, ja sanon vaan nopeasti, että just nostit tuon Ronaldon, niin kyllähän Ronaldo sitten taas tuolla Manussa se toinen kerta, kun oli siellä, niin sehän oli vähän tuon tyyppistä myös, mutta siinä oli ehkä vähän sama fiilis tulee ehkä kuin tuossa Salahin tapauksessa, että ei ehkä ihan enää riitä ja on jotenkin kuvittelee olevansa ehkä isompi kuin seura, ainakin hetkellisesti. Kyllähän noita varmaan on enemmänkin, mutta ne ei ollut niin julkisia sitten noin, että harvoinhan pelaajat tulee niin kuin noin julkisesti sitten niin kuin esiin, että minusta mitä mä itse tulkitsin sitä Salahinkin niin ulostuloa, niin sillä varmaan niin kuin Salah kokee, että hän on ihan maailman parhaimpia pelaajia ja on niin kuin seuralegenda Liverpoolissa ja sitten kokee, että hän ei olisi niin kuin ansainnut tällaista kohtelua, mutta sitten samaan aikaan niin koko syksyotteet on ollut aika surkeita siihen niin kuin odotustasoon nähden ja muutenkin, niin siihen nähden niin kuin penkitys on ollut niin kuin ihan niin kuin perusteltua Slotilta, mutta se ei ole ollut ehkä sellaista, mihinkä Salah on sitten tottunut, vaan että hän on ollut pelaaja, joka on halunnut aina pelata kaikki pelit ja yleensä vielä alusta loppuun. Niin Kyllä. Juho, oliko sinulle tuosta mestariliigakeskustelusta tai tästä 8 joukkoon pääsystä vielä jotain nostoja, se jäi meillä kesken vai liikutaanko jo eteenpäin? Ei ollut 8 joukkoon pääsystä, mutta ehkä tuosta ihan sille karsintakierrokselle pääsystä, niin mä katsoin sen verran, että viime kaudellahan vaadittiin 11 pistettä siihen jatkopaikkaan ratkisit maalierolla, että silloin taas Dinamo Zagreb tippua 11 pisteellä vielä Euroopan liigan puolella 10 pistettä. Että noihan on ehkä sellaisia niin kuin hyviä sitten niin kuin vertailukohtia sille, että kuinka paljon ehkä tälläkin kaudella pitäisi niitä pisteitä saada, että sieltä niin kuin jatkoon sitten niin kuin päästään, tai ainakin sitten tuonne niin kuin siis tälle karsintakierrokselle ja siellä niin kyllä mä näkisin, että siellä niin kuin ne on niin kuin nimenomaan noin Napoli, Köpis, sitten myöskin Benfica, Pafos, Karabakh, PSV ja sitten niin kuin joidenkin niin kuin välillä ne vikat paikat tuosta sitten sinne karsintakierrokselle ja ratkotaan, että siitä ylöspäin, niin mä kyllä uskoisin, että tuosta niin kuin Leverkusenista ylöspäin niin ovat jo suht turvassa sitten noin joukkueet ja sitten toisaalta niin ehkä pienen sama voi antaa vielä Olympiakokselle ja Athletic Clubille, mutta hyvin pienen, että tuolta vielä voisi niin kuin vielä nousta. Eintracht Frankfurtin uskon olevan jo pihalla. Mä vielä, Pauli, mä ihan nopea heitän viimeisen jutun tuohon Xabi Alonso-tilanteeseen, niin mä ennustan näin, että jos Xabi Alonso saa nyt potkut, sanotaan, että ne häviää Alavesille viikonloppuna. Kun se saa potkut, niin mä ennustan, että Real Madrid ajatuu samanlaiseen tilanteeseen, kun se ajautui joskus 2003 vai 4 vai mitä aikaa se on ollut, kun Del Bosque potkittiin aikanaan pois ja ikään kuin tähdet sai vallan Brasilian Ronaldo ja muiden johdolla. Treenaaminen oli sitten vähän niin ja näin ja se otti 4-5 vuotta, että se palasi edes jollain tasolla urheiluseuraksi. Ja mulla on sellainen ennustus, että jos nyt tapahtuu näin, niin tämä tulee olemaan todella niin kuin fataali tilanne. Että sitten annetaan ikään kuin pelaajille tällainen
Sara Power voittaa urheilun. Eikö sinne silloin palkattukin joku se prassivalmentaja? Oliko se Wanderlei Luxemburgo vai kuka olikaan just tämmöinen, joka oli vähän aika, joka ei... Joo, se tuli kesken kauden, olisiko ollut 2005 tai jotain tämmöistä, mutta kaikkihan lähti siitä, että Del Bosqueen mestaruuden jälkeen tai kenkään ja Manun kakkoskootsi Carlos Queiroz tuli paikalle ja homma alkoi ihan ok, mutta siitä lähti sitten seurahistorian pahimpia alamäkiä, mikä oikeastaan päättyi vasta 2007. Sitten että ei nyt ehkä ihan niin syvää nähdä, mutta kyllä tämä niinku vaikea on, että mitä tuossa, niinku, että jos ei niinku valmentaja saa valmentaa, niin en mä tiedä mitä. Että kyllä se viime vuonna Arsenaaliin vastaan nähtiin, että siitä nyt voi olla montaa mieltä, että millaista se oli se. Ne ei ollut mitään ihan ilotykitystä. Toki se Arsenalin kotipelihan oli uskomattomia maaleja ja näin, mutta niin kuin noin muuten niin se nähtiin, että toinen joukko oli valmennettu aivan viimeiseen senttiin asti ja toinen sitten vähän kokeili testata, että millaista se on vähän freestyle-futiksella pelata sitä ja ei se toimi. Tämähän on se Real Madridissa sinällään kyllä kiehtova, että se on aika uniikki seura sillä tavoin, että sehän kytee siellä taustalla toi pelaajavallan ongelma, tai kytenyt aina, että kyllähän sitä Alonso tullessakin sanottiin, että onko hänellä niin kuin karismaa ja auktoriteettia johtamaan tätä laumaa. Kyllä. Että Alonso on se tietenkin keksi, oli täydellinen siihen. Ei anteeksi, ei Alonso, vaan Ancelotti. Joo, mutta Ancelottin aikana ja Zidanen aikana ja muuten, jos puhutaan tästä niin kuin näin, niin nythän on sellainen vielä hassu tilanne, että ennenhän heillä on ollut tavallaan heittomerkeissä kentällä myös tällaisia valmentajia, eli joukkue kuitenkin niin kuin yleensä aina se on täynnä niin hyviä maailman parhaimpia pelaajia, että se nyt voi niin kuin ihan niin kuin huonosti ikinä niin kuin suoriutuu, ja siellä oli esimerkiksi Toni Kroos ja Luka Modric, jotka niin kuin tietyllä tapaa miettii, että jos olisi 2017 Modric ja Kroos laitettu eiliseen Real Madridin keskikentälle, niin olisi ollut aivan erilainen niin kuin toi peli, että he ikään kuin valmensi pelaajina sitä niin kuin peliä siellä, että puhutaan niin kuin aivan tämmöisistä niin kuin jalkapallon historian poikkeusyksilöistä, mitkä oli niin hyviä pelaamaan itsestä futista, niin kuin nimenomaan futista, eikä vaan niin kuin fyysisyydellä tällä ja muulla yrittänyt niin kuin kompensoida. Et eihän toi niin kuin Realin tämänhetkinen joukkue ei ole mun mielestä tällä hetkellä lähelläkään niin laadukas. Siellä on niin kuin hyviä pelaajia, ja sitten on ihan huippupelaajia, mutta sitten siellä on aika paljon mun mielestä itse asiassa ei ole niin kuin lähelläkään sitä tasoa, mitä se oli vaikka 7 vuotta sitten. Kyllä, ja jos tuohon vielä huutelen perään tuosta, että miltä se Alonso Leverkusen näytti, niin siellähän nimenomaan oli Granit Xhaka siinä keskikentällä niin kuin semmoinen valmentaja kentällä, ja niin kuin aivan todella tärkeä pelaaja. Myöskin Jonathan Tah ja Florian Wirtz oli sellaisia avainpelaajia, mutta ennen kaikkea Xhakan merkitys oli ihan valtava. Ja nyt voidaan katsoa, että Alonsolla on ollut vähän haastavaa Realissa, ja Leverkusenilla niin aika paljon haastavampaa ilman sitten niin kuin näitä poistuneita avainpelaajia ja valmentajaa, mutta sitten toisaalta Wirtzilläkin on ollut aika haastavaa sitten kuitenkin tuolla Valioliigassa, mutta sitten kaiken tämän jälkeen niin Granit Xhakahan on varmaan ollut koko Valioliigan parhaimpia keskikenttäpelaajia ja varmaan parhaimpia siirtoja koko kesän siirtoikkunassa ja nostanut ainakin sen verran, mitä nähnyt Sunderlandin pelaamista, niin musta tuntuu, että pystyy niinku sellaista niinku ryhtiä ja sellaista niinku koko joukkueen tekemistä nostamaan ja tekemään kaikki ympärillään paljon paremmiksi pelaajiksi. Xhakallahan se on tosi paljon myöskin ohjaamista niinku äänellä, että Modric ja Kroos pystyi tekemään ihan vaan sillä, että olivat niin huikeita yksilöinäkin niinku sillä omalla pallollisella tekemisellä, mutta kyllähän tollaiset niinku pelaajat on todella tärkeitä ja ei munkaan mielestä siellä Realin nykyporukassa ole sellaisia niin kuin valmentajia kentällä. Ja siis heitä vaan tuohon yhden esimerkiksi voidaan jatkaa seuraavaan, mutta tosi paljon on sellaisia tilanteita, mitä niin kuin miettii, että jos siinä olisi Toni Kroos, niin se, että se näytti niin helpolta ja itsestään selvältä, että sä potkaset yhtäkkiä 40 metriä palloa jonnekin toiselle puolelle ja se tippuu suoraan laitapakin jalkaa ja se oli tavallaan sellaista aina niin kuin quarterback-henkistä niin kuin
pelin niin kuin ohjaamista ja eihän sitä ole tuossa tällä hetkellä ollenkaan tuossa niin kuin pelissä. Harvinaisia pelaajatyyppejä ehkä niin kuin muutenkin nykyfutiksesta. Crossia ja Modricin, että on koitettu aina verrata joihinkin, mutta ei niitä ole ikinä keksitty oikein vastaavia tyyppejä. Granit Xhakakin kyllä Sunderlandissa, että miten ne, niin kuin he pystyvät hallitsemaan, selkeästi johtaa sitä koko peliä. Pidätkö kuulemastasi? Onko jalkapallo lähellä sydäntäsi? Seuraa Seinä kolmannelle tiliä Instagramin puolella. Mutta mennään jouhevasti eteenpäin viikonlopun nostoihin ja isoimpiin teemoihin, niin Juho, aloita Saksasta. Joo, Saksassa pelataan perjantaina, eli tänään nyt nauhoitellaan torstaina, niin tulisiko sitten huomenna perjantaina ulos tämä jakso, niin silloin pelataan illalla Union Berlinin ja RB Leipzigin välinen ottelu. Ja tämä nyt nostona sen takia, koska tuossa on vastakkain ehkä niin kuin Saksan tai ainakin Bundesliigan niin rakastetuin ja vihatuin seura, niin kuin, jotka on vastakkain tuossa ottelussa, että Union Berlin, niin kuin monet saattaa tietää, niin on tämmöinen niin kuin hyvin yhteisöllinen seura, että siellähän on fanit ollut rakentamassa talkoovoimista stadionia ja sen laajennuksia ja puhutaan tällaisesta niin kuin hyvin yhteisöllisestä porukasta, mikä on sitten niin kuin pikkuhiljaa noussut sitten kohti sitten niin kuin Saksan jalkapallon niin kuin ihan kovinta kärkeä ja nyt sitten vakiinnuttanut asemansa Bundesliigassa ja sitten taas vastaavasti RB Leipzig, niin ison vielä itävaltalaisen niin energiajuomajätin niin kuin ostama seura, joka on käytännössä Saksassa nähdään, että käytännössä vaan pelkästään niin kuin energiajuoman markkinointia varten niin kuin koko seura olemassa. Ja totahan niin kuin Saksassa vihataan niin kuin ennen kaikkea niin kuin tällaisten niin kuin intohimoisten jalkapallon seuraajien keskuudessa, niin Leipzigia ja sitten Hoffenheimia niin vihataan todella paljon, niin on siinä mielessä mielenkiintoinen ottelu. Ja taas jalkapalloilullisessa mielessä, niin senkin takia mielenkiintoinen ottelu, että Leipzigihän on taas pelillisesti ollut viime aikoina tosi hyvässä vireessä, painavat tuossa Frankfurtia vastaan 6 maalia ja siellä La Ligasta siirtynyt nuori Diomande oli huikeassa vireessä, laittoi siinä hattutempun siinä pelissä ja Leipzig on niin kuin, sarjassa toisena tällä hetkellä ja siinä mielessä pelillisesti pelaavat Wernerin alaisuudessa kivaa futista. Se perjantailta nostona ja sitten nostetaan sunnuntaina Bayern kohtaa Mainzin ja Mainzihan tuossa vaihto valmentaja ja siellä tosiaan luotsina sitten entinen Union Berlin luotsi Urs Fischer, jonka aikana niin Union Berlin nousi tuolta kakkosbundesliigasta sitten niin tuonne ykkösbundesliigan puolelle ja on kyllä semmoinen hyvin arvostettu valmentaja ennen kaikkea Berliinissä, mutta myöskin ylipäätään niin kuin Saksassa sen takia, että mitä sai aikaan silloin niin Union Berlinin aikana, että nosti niin kuin seura ihan tuonne europeleihin saakka ja Mainzillahan kausi on mennyt todella alakanttiin ja normaalisti ilman valmentajavaihdosta niin olisin odottanut, että se olisi ollut 6-0 toi peli varmasti, mutta nyt kun siellä on valmentajavaihdoksen tuoma pieni boosti, niin katsotaan pystyisikö Mainz sitten Bayernia haastamaan, niin ne ehkä nostona Saksan maata. Tuossa perjantain pelistä kiinnostaa, että kun tämmöinen Union Berlin kohtaa Leipzigin, niin osaatko sanoa, minkälaisia protesteja Berliinissä nähdään, tai onko se niin kuin, eikö se ole enemmän sääntö kuin poikkeus, että jotain protesteja Leipzigia vastaan tämmöisessä pelissä saatetaan odottaa, tai miten se niin kuin näkyy siellä Berliinin katsomossa tuommoinen RB Leipzigin vierailu? Kyllä siellä yleensä lähes aina vierailee Leipzig tai oikeastaan missä tahansa, niin siellä fanipäädyissä on sellaisia niin kuin Leipzigin ja Red Bullin vastaisia bannereita ja tekstejä ja iskulauseita sit sinne niin kuin laitettuna, että sitä nyt vähintään mä sanoisin, että sen aiheen tiimoilta niin siitä on ehkä se suurin momentum tässä ehkä hieman kadonnut. Että yhäkin vastustetaan, mutta siinä on ehkä semmoinen, että ne intohimoisimmat jalkapallofanit, jotka siellä päädyissä on, niin he saattaa sitä vastustaa, mutta sellaiset niin kuin tuularit on ehkä vähän kyllästynyt sen aiheen läpikäymiseen. Kyllä niitä protesteja nähdään, mutta ne ei ehkä ihan silleen samalla tavalla ota niin kuin ilmaa tai tuulta purjeisiin kuin aikaisemmin tuossa muutama vuosi sitten. Sampe,
Espanjassa pelataan myös viikonloppuna, mihin kannattaa kiinnittää huomiota? No, kyllä nyt tässä on pakko sanoa, että ehkä siellä on noiden kaikkien kärkitilanteen ehkä osalta ihan mielenkiintoinen kierros. Siellä Atletico Madrid pelaa Valencia vastaan lauantaina ja meilläkin on kahden ottelun tappioputki nyt taas ihan hyvän vireen jälkeen La Ligassa. Ja nyt jos ei sitten voittoa Valenciasta tuu, niin sit sanoisin, että se on goodbye sitten mestaruushaaveille viimeistään siinä vaiheessa, että sitten varsinkin jos Barcelona nyt sitten kotona tai kun hyvin todennäköisesti Osasunan voittavat, niin sitten tuo pisteero olisi jo niin kuin 12 pistettä, että vaikea nähdä, että semmoista pystyisivät enää kääntämään. Sitten tulee Atleticolta taas oikeastaan sellainen kausi, että kovat odotukset, mutta sitten jo ennen joulua ollaan tilanteessa, että sarjassa pelataan ikään kuin enää mestariliigapaikasta, mikä on silleen vähän ehkä surullista. Ja sitten taas myös mielenkiintoista nähdä, että Realillahan on nyt noin tosiaan viimeiset 5 peliä, niin 3 tasuria, 1 tappio ja varsinkin viime kierroksen tappio oli aika el katastrof, niin myös heidän tilanne, että jos ei voittoa tule ja Barcelona vie, niin johto menee sitten 6 tai 7 pisteeseen, mikä nyt ei ehkä tässä vaiheessa kautta vielä ole ihan mahdoton, mutta kyllä me niin sit ollaan aika niin tällaisessa tilanteessa, että ei enää ehkä olla ihan niin jännittävän mestaruustaistelun äärellä, mutta katsotaan miten menee. Ja sitten nostan aina, koska aina pitää nostaa, niin nyt tulee hyvän aikaan lauantaina kello 10 Getafe Espanyolia. Se on niin ottelu, että jos ei todellakaan ole mitään muuta tekemistä. No ei, Espanjol on pelannut hyvän kauden ja ne pelaa oikeasti niin ihan viihdyttävää futista, mutta jos haluaa Getafen pelin katsoa lauantai kello 10, niin sitten kannattaa miettiä, että eikö lauantaina oikeasti ole mitään muuta tekemistä kuin tämä. Niin semmoinen pieni vink sinne. Seinäkolmannelle Euroshow. Jatketaan sitten vielä tämänkin podcastin henkiseen päänumeroon, eli chorizo ja currywurst kulmaukseen, eli ajankohtaisia tai ajattomia nostoja Saksasta ja Espanjasta. Juho voi aloittaa. No, tällä kertaa nosto koskee tulevaa tammikuun siirtoikkunaa ja ennen kaikkea ensi kesän MM-kisoja silmällä pitäen, että Saksassahan aika paljon uutisoitu tuosta Niklas Füllkrugin tilanteesta West Ham Unitedissa. Siellä ei ole paljon peliaikaa tullut ja taitaa olla kiikaritehot tältä kaudelta, niin Füllkrugia on paljon huhuiltu lainalle takaisin Saksan maalle ja juuri valmentaja vaihtaneeseen Wolfsburgiin erityisesti. Ja Füllkrugin niin lisäksi on noita monia muitakin, joita nyt niin kuin, huhuillaan siirtyväksi, ja sellaisia pelaajia, joilla ei ole tullut paljon peliaikaa, mutta tuosta Füllkrugista, jos otetaan alkuun kiinni, niin siellä on tosiaan Saksan hyökkäjätilannehan koko ensi kesän kisoja varten, tai niiden suhteen on hyvinkin avoin, että siellähän tosiaan myöskin Kai Havertz on ollut pitkälti koko kauden loukkaantuneena, ja sitten hyviä tehoja viime vuosina Saksassa sekä myöskin maajoukkueessa tehnyt Tim Kleindienst ollut loukkaantuneena. Kleindienst on juuri palannut pelikuntoon, mutta pelannut ihan vain jämää minuutteja. Ja lisäksi tuolla Frankfurtissa ihan hyvän tahtin maaleja tehnyt Jonathan Burkhartkin tuossa loukkaantui, niin oikeastaan tällä hetkellä ainoa täydessä kunnossa oleva hyökkääjä ja ysi, joka on sanonut peliaikainen Nick Woltemade tällaisista niin kuin maajoukkuetason hyökkääjistä. Ja Füllkrugikin täyttää tuossa helmikuussa 33 vuotta, niin siellä on kyllä vähintäänkin viimeiset MM-kisat tiedossa, jos sinne pääsee, ja saattaa olla myöskin viimeinen mahdollisuus myöskin arvokisoihin, niin siinä mielessä niin Füllkrugille toi siirto voisi olla ihan hyvä. Ja se muita tällaisia nimiä, joita itsellä on tullut vastaan, niin tuossa ainakin ollut Endrick, joka tuossa nyt pääsi kentälle Cityä vastaan, ei ole hirveästi tullut peliaikaa. Hänenkin kohdalla varmaan laina voisi olla ihan hyvä.
ja mä näkisin, että Enrikillä tietyllä tapaa voisi olla vielä pieniä chancejakin, jos se nyt pääsisi jossain pelaamaan, niin saisi maaleja aikaan, kun on kuitenkin tollainen niin kuin kivasti erilainen hyökkääjä nykyfutikseen verrattuna, että jos miettii vaikka jotain Joao Pedroa, joka vaikuttaa tällaiselta niin kuin taktisesti oikeita ratkaisuja jatkuvasti tekevältä hyökkääjältä, kun taas Enrik vaikuttaa siltä, että se ei välttämättä itsekään aina ihan tiedä, kun sä pallon saat, minkä ratkaisun se aikoo tehdä, että semmoinen niin kuin tosi yllätyksellinen pelaaja ja sen takia ehkä semmoinen niin kuin vähintäänkin voisi olla jokerikortti, niin mielenkiintoista nähdä, että lähtekö siirtymään tammikuussa johonkin peliajan perässä ja sitten varmaan, mistä olette paljon puhunutkin Brittifutis-podcastin puolella, tai Kobe Mainun tilanne Manchester Unitedissa, niin noin 3 ainakin sellaisia, jotka voi olla tammikuun siirtoikkunan suhteen lähtökuopissa, että saisivat peliaikaa, että voisi päästä noihin MM-kisoihin. Tuleeko teillä mieleen muita nostoja tai kommentteja Enrikin tai Mainun tai Füllkrugin tilanteeseen? No mä voin tuosta Enrikistä sanoa, että siitä on ollut paljon puhettakin tuolla, että olisi voinut enemmän saada peliaikaa. Sitten mun mielestä ehkä semmoinen, mikä aina unohtuu, ja jotenkin tätä nykyaikaa kuvaava juttu, että hän on niin kuin 19 vuotta ja tuli viime vuonna vasta niin kuin Etelä-Amerikasta tänne, että sehän oli niin kuin joskus aikaisemmin hän olisi ollut ihan niin kuin poika vielä ja nyt tietyllä tapaa, mä tiedän, ei anneta hirveästi aikaa kyllä niin kuin kehittyä kenenkään ja mun mielestä olisi pitänyt jo lähettää alkukaudesta niin kuin lainalle, että antaisi pelaaja niin kuin pelaa, että eihän se kehity noin, että se vaan pelaa 2 minuuttia jossain pelissä ja muuta ja ehkä Füllkrugista ja muista. Mä miettisin enemmän sitä, tai tämä nyt on vähän laajempi kysymys, mutta että onko jossain ollut puhetta, Juho, Saksassa, että mitä on tapahtunut niin kuin Saksan tämmöiselle hyökkääjä niin kuin tuotannolle, kun aikanaan niin kuin oli aina niin kuin vähintään yksi tämmöinen niin kuin saksalainen aivan huippukärki nimenomaan tämmöinen niin kuin et voisi kuvitella, että Harry Kane voisi olla nimenomaan niin kuin saksalainen ja olisi Bayern Münchenissä, mutta niin kuin, että mihin ne on kadonnut? On niin kuin hyviä kyllä, mutta ei ole tämmöisiä niin kuin, ei ole mitään Bierhoffeja. Sitten tulee niin kuin Lennart Karleja tilalle, eikö? Kyllä. Ja mun mielestä Saksassa siis on jonkin verran puhuttukin tästä, että siis ne pelaajatyypit on vähän muuttunut ja vähän kiroiltukin esimerkiksi sitä, että jatkuvasti siellä on kädessä joku vale 9, että yleensä se on ollut Havertz tai sitten se on saattanut olla joku muukin, joka on pelannut maajoukkueessakin sitä vale 9 roolia ja se ei oikein niin kuin tällaiseen varsinkin vanhemman kanssa ja hieman konservatiivisemman niin kuin saksalaisen futisfanin niin kuin idean jalkapallosta sovi, vaan siellä pitäisi nimenomaan olla semmoinen Bierhoff tai Janker-henkinen isompi niin kärki siellä piikissä ja siihen niin kuin sopii paremmin just nämä Füllkrugit ja Kleindienstit, mutta nämä on esimerkiksi Füllkrug ja Kleindienst niin molemmat just tällaisia vähän vanhemmalla iällä breikanneita, aika kulmikkaasti liikkuvia ja pelaajia, jotka on kuitenkin pääasiassa tehoilla, että kuitenkin vähän vaan pienemmässä seurassa. Füllkrug toki teki Dortmundissa tehoja jonkun verran vähän aikaa, mutta suurimman osan urasta on pelannut kuitenkin pienemmissä seurassa, että sellaisia ihan huippuysejä ei tosiaan ole tullut. Ja nytkin se suurin potentiaalinen, eli Voltemaari, niin on vähän tuommoinen 9,5. Se ei ole ihan semmoinen, että on isokokoinen pelaaja, mutta se pelityyli ei ole ihan semmoinen puhas strikeri, vaan se on semmoinen niin kuin vähän laajemmalla säteellä liikkuva ja vähän enemmän vastaan tuleva. Ja ei mun mielestä myöskään sit siellä boksissa, vaikka on hyvä tekemään maaleja, niin ei ole semmoinen samanlainen sit semmoinen luontainen niin kuin tappajavaista kuin jollain vaikka Kaneillä sitten niin kuin niiden nimenomaan sit niiden tehojen tekemiseen, niin kyllä tästä jonkun verran on ollut puhetta, mutta pakko myöskin sanoa, että ei tämä ole ihan niin kuin hirveän uusi asia, että Miroslav Klose esimerkiksi, niin kyllä häntä niin kuin varmasti Saksan ulkopuolella pidetään silleen niin kuin ihan huippuhyökkäjä arvossa, kun on tehnyt niin paljon maaleja MM-kisoissa, mutta eihän hän ollut silleen niin kuin ihan poikkeuksellisen hyvä hyökkäjä niin kuin seurajoukkue statuksensa suhteen. Kyllä hän pelasi Bayernissa, teki hyviä tehoja, mutta ei ollut semmoinen niin kuin juuri tämmöinen Harry Kane-luokan niin kuin maalintekijä kuitenkaan. Ja sitten taas joku Mario Gomez niin teki parhaimmillaan hyvin maaleja, mutta sitten kuitenkin saattoi aina niin kuin tietyissä isoissa peleissä vähän sulaa ja sitten niin kuin ehkä siihen potentiaaliin nähden se ura jäi vähän piippuun, että toki tuli Bayernissa pokaaleita, mutta ehkä siihen potentiaaliin nähden niin olisi voinut odottaa vielä aika paljon kovempaakin. Että. Peli varmaan se on osa tuota isompaa ilmiöä myös, että
niinku ysejä ei hirveästi niinku maastakaan maasta, niin ne on vaihtunut aika paljon ja sitten tämmöisiä just Lennart Karlista varmaan puhutaan aika paljon lisää jatkossakin, mutta tommosia niinku hyökkääviä keskikenttiä tuntuu tulevan enemmän, jotka pystyy pelaamaan linjojen välissä. Mutta mennään vielä loppuun sitten Chorizoja maistelemaan. Sampe Espanjasta nostoja. Joo, mennään tuonne legendaarisen Real Zaragoza nimisen joukkueen äärelle ja hän on pelannut viimeksi, ei liity oikeastaan tähän asiaan sinänsä, mutta 2012-2013 La Ligan puolella ja tällä hetkellä tuolla Secundassa painavat, mutta mä olisin tämän homman nostanut, mä en tiedä tuleeko teillä muita paikkoja mieleen, mutta mä olisin nostaa tässä koko elämäni, tai niin kauan kuin jalkapalloa on seurannut, niin tämmöiset niin kuin erilaiset maalit, nyt puhutaan ihan niistä niin kuin fyysisistä maaleista, ja aikanaan kun pelasi tällaista vanhaa FIFA-peliä, niin vanha ajan, muistatteko jotain 96 tyyppistä, semmoista niin kuin todella vanhaa FIFA-peliä, niin niissä oli eri niin kuin kentillä vähän erilaisia maaleja, että ne oli niin kuin vähän eri mallisia ja niin kuin muuta. Ja sitten oli myös tällaisia, niin kuin, että eri niin kuin se verkon pituus, eli se, että miten pitkä se oli se syvyys siinä niin kuin maalissa, niin nekin oli niin kuin erityyppisiä. Ja mä en tiedä, oletteko miten tuttu aihetta on teille, mutta jos te googlaatte Zaragoza Goal Nets, niin te näette, nämä on ilmeisesti Euroopan syvimmät tällaiset maaliverkot, no melkein yli 4 metriä menee tonne maalin taakse, tuommoinen niin kuin valtava tuommoinen niin kuin onkalo, mihin se niin kuin pallo menee, ja ne on niin kuin ollut siellä niin kuin ihan historian saatossa niin kuin tuollaiset samantyyppiset, ja nykyaikana niin nuo maalithan on niin kuin tietyllä tapaa välillä jopa mun mielestä jotenkin liiankin. Siinähän on vaan ne putket ja sitten se verkko vedetään siihen. Et jos katsotte niin kuin jonkun matsin tai jotain highlightteja vaikka noista peleistä, niin toi on upean näköinen, kun se ylittää maaliviivan, niin se kestää vielä silleen, niin kuin, että silmälläkin erottaa ennen kuin se niin kuin pöllähtää sinne ja sitten se verkko oikein silleen niin kuin möyhii. Ja tämmöinen hyvin niin kuin spesifi aihe tähän ja sitten jos menee vähän vielä ihan nopeasti vielä, niin ilmeisesti vieläkin syvemmät on aikanaan ollut tuolla Ramon de Carranza Cadizissa 85 vuonna löytyy tämmöinen valokuva ainakin tutkin vähän arkistoja, niin siellä oli vieläkin syvemmät, melkein 5 metriä toi niin kuin syvyys tuossa maalissa ja aika tämmöinen Nietzsche-aihe, mutta kun tälleen niin kuin näitä chorizoja kaivaa, niin välillä aina törmää tämmöisiä asioihin, mitä niin kuin aina välillä ajattelee. Ja tuleeko teille niin kuin mieleen lapsuudesta? Mä muistan ainakin, kun itse meni potkimaan ainakin kentille, niin jotkut maalit oli jotenkin tuntuu, että jos siinä oli vähän sellainen paksumpi se verkko, eikä se ollut varsinkaan sitä vihreätä ihme muovia, niin se jotenkin pöllähti aina sinne jotenkin niin kuin eri tavalla. Ja enemmän pitäisi saada vähän erilaisia maaleja. Tämä on nyt ehkä tämä mun niinku puheenvuoro tässä. Tässä on ainakin se hyvä puoli, että monet laukaukset, jos sä ammut vähän kulmasta, niin vaikka se menisikin vähän keskelle, mutta se voi olla sitten siellä verkossa ihan yläkulmassa, niin näyttää paljon hienomalta monet maalit. Kyllä, ja tuosta on paljon puhuttu, että siis varsinkin tuollaiset vaparit ja muut, näyttää aivan mielettömiltä noihin maaleihin, kun se tavallaan vielä sen maaliviivan ylityksen jälkeen jatkaa matkaa sinne niin kuin taakse sinne kulmaan. Mutta tuleeko teille mieleen tämmöisiä niin kuin maaleja? Siis mun mielestä Etelä-Amerikassahan toi on yleisempää kanssa, että on noita niin kuin syviä maaleja. Se tulee mun mielestä mieleen ja se on niin kuin hyvin standardisoitu. Tämä niin kuin tunnistaa monesti sen maan, että missä saattaa olla. Et kyllä mä muistan, pelannut joskus takavempillä Kirkkonummeen, niin oli aina käsismaalit, ja sitten se vähän niin kuin aina pongahti takas sieltä. Sekin on ihan siisti silleen, niin kuin, että se pallo vähän niin kuin pomppasi sieltä, vähän kuin olisi joku sählymaaliin tehnyt, että se oli niin lähellä ne verkot, ne tuli sieltä takaisin. Ja sitten se sanottava vielä niin kuin grassroots
meiningistä ruohonjuuritasolta, niin kun muutin Englantiin tänne Manchesterin kuumille Salfordiin ja mentiin ekaa kertaa pelaamaan niin kuin puistofutista, mikä on Englannissa aika tuttuu, niin siellähän ei ole verkkoja ollenkaan maaleissa. Sitten mä niin kuin hämmästelin sitä aina, niin ne sano vaan, että joo, ettei Liverpoolin ja Manchesterin alueen varsinkaan, niin että ne siis aina rikottaisi ne verkot niillä kentillä, että joku tulisi niinku tekee niihin reikiä, että piti tuoda aina omat verkot mukaan. Että sitten se oli niinku yksi tämmöinen juomapullo ja palloja lisäksi, niin jollakin piti olla aina sit niinku verkko vielä laukussa ja sitten se piti virittää sinne ja sitten pelin jälkeen niin ottaa verkot takaisin himaan. Et se oli semmoinen ihan niinku yllätys Suomen hyvissä olosuhteissa kasvaneelle, että joku saattaa tuommoistakin ilkivaltaa tehdä. Kyllä. Itse asiassa nostan tuohon vielä toisen tämmöisen huomioon, mikä nykyään on jotenkin hävinnyt, niin ennenhän niin kuin nurmikin oli erilainen, niitähän leikattiin niihin eri muotoihin. Tuolla on siis spiraalinurmia ja ties mitä niin kuin tämän tyyppisiä juttuja. Ja jotenkin tämäkin on, mä en tiedä, onko se joku UEFA-sääntö, että ne pitää olla samannäköisiä se on, joo. Ne kentät, mutta mä kyllä kannattaisin kaiken tämmöisen vähähäröilyn, että se toisi siihen kotikentälle semmoista ekstraa, että siellä olisi niinku vähän erilaisia maaleja ja jossain olisi verkkoa ollenkaan ja jossain olisi niinku vähän spiraalimallista nurmea ja muuta. Että olisi vähän niinku tämmöistä niinku tunnistettavuutta jollain tapaa, mutta pitää varmaan laittaa sitten UEFalle kirjettä tästä. Joo, mä muistan Leicester Citylla, olisiko ollut vielä silloin, kun he voitti mestaruuden, niin heillä oli todella hyvä kenttämestari. Teki niinku siis viikosta toiseen vaihto sitä kenttäkuviointia ja sitten sen jälkeen sitten on vaihtunut. Mutta joo, ei tule ehkä nyt, siitä on ollut liian pitkä aika, kun noin maalit on niinku standardisoitu. Nyt ei tule heti mieleen ainakaan mulle sitten niinku tällä hetkellä tuommoisia muita kuuluisia enää. Tai ainakin Englannissa ne on kaikki samoin tällä hetkellä. Joo, ja semmoinen muistuu mieleen, että joskus muistaakseni 90-luvun Major League Soccerissa, kun ne veti niitä rankkareita kuljetuksilla. Ja kuljetettiin sitä, niin niissä oli tosi siis, se oli niinku ihan semmoinen just sählymaalihenkinen, että se niinku pallo tuli takaisin sieltä tyyliin, jos siihen niinku veti sillä lailla, että se oli semmoinen tosi niinku jännä. Mutta tämmöinen chorizo. Hyvä nosto. Me ei kaivata standardisoituja podcasteja eikä jalkapallokenttiä lisää. Ei. Hei, kiitoksia Juho ja Sampe on tässä jo hetki turistuttaa se. Kiitokset jälleen kaikille kuuntelijoille. Jäädään jännäämään varsinkin Kuopion Palloseuran otteita. Monet sen tätä kuullessa ja tietääkin, että onko painelemassa jatkoon Euroopassa. Kyllä, eikö se siinä on tasurillakin vielä mahis, eikö se ole? Lausanne vastaa tasuri torstaina ja sitten ehkä tarvittaisiin sitten Crystal Palacein vieraana tasuri, mutta mä oon kuullut huhuja, että siinä olisi lähes 1000 kuopiolaista matkaamassa Lontooseen vieraspeliin, että pitäisi olla oikein hyvät huinat, jos sinne jää ratkaisu kupsin osalta. Kyllä, mutta peukut pystyssä. Ja hei, muuten vielä huomio, HJK juniorit, kun paino Youth Leagueissa jatkoon, niin iso hatunnosto sille hommalle, että se oli mun mielestä aikamoinen saavutus, sanotaan näin, että nyt on niinku mun mielestä, en ainakaan muista itse nähneeni tuommoista Suomi niin kuin nuoremmilta suomalaisjoukkueilta tuollaista venymistä. Ehdottomasti. Se oli kyllä kova saavutus. Futiskausi, se vaan jatkuu Suomessakin ja me palataan taas ääneen Seinäkolmannelle podcastien parissa. Palaamisiin. Seinäkolmannelle Euroshow.